Moi ja tervetuloa tähän Kasvata vahvaksi -verkkokurssin ensimmäisen osion ensimmäiseen tehtävään. Tässä meillä aiheena on siis positiivinen psykologia ja nyt sä pääset tekemään itse pientä matkaa omaan itseesi ja omiin tunteisiisi. Omille tämänhetkisille tunnetiloille virittäytyminen on positiivisen psykologian perusta ja tämän ensimmäisen harjoituksen tarkoituksena on auttaa sua opettelemaan sisäistä kuuntelemista. Eli ihan ekana ota kynä ja paperia ja kirjoita siihen ylös, miltä susta tuntuu juuri nyt. Älä ole liian analyyttinen tai kriittinen, vaan kirjoita muutamia sanoja ihan tälleen omin sanoin, laita ylös näitä sun aistimuksia, tunnetiloja ja tunteita siihen. Anna itsellesi mahdollisuus sitten myös kuvailla tarkasti näitä sun kokemia tunteita, miltä ne tuntuu fyysisesti, henkisesti. Voit esimerkiksi sanoa, että mä tunnen oloni rentoutuneeksi ja mulla on ollut hyvä päivä. Tai mahdollisesti sulla saattaa olla jotain hyvin päinvastaisia tuntemuksia tällä hetkellä, mutta anna itsellesi just nyt lupa tuntea ne ja miettiä sitä, että miltä ne susta tuntuu. Tämä harjoitus on hyvä toteuttaa vaikka joka päivä mahdollisimman säännöllisesti, jotta sä löydät sen oman tapasi kokea asioita ja tuntea niitä. Osaat sen jälkeen paremmin sanottaa niitä sun tuntemuksia, on ne sitten kehollisia tai sitten tuolla ihan vaan päänkopassa tapahtuvia.